No semmoinen muisto on ihan siitä, kun oli kova kuutamo ja äiti ja isä oli viemässä, me juostiin hankea pitkin. Joo. Niin se on mulle semmoinen ihan kuin taulu tulee joskus nyt ihan tässä, näin kun ihan olen täällä, niin se lapsuusmuisto tulee, kun oli viime talvenakin niin kuu paistoi, niin mä muistin ihan niin kuin mä olisin ollut 5 vuotta vanha. Missä päin te asuitte silloin? Lapinjärvellä. Millä tavalla te asuitte siellä? Oliko teillä... Mulla oli semmoinen koti, kun oli äiti ja isä. Ja toi isä oli semmoinen, sanottiin, että nykyisinhän ei ole semmoisia ollenkaan, että piti ottaa työtä mitä vaan, niin sekatyömies. Mutta mulla oli hirmuisen rakastava koti. Ne rakasti toinen toisiaan ja näyttivät sitä meille lapsille, että heillä oli hyvä olla keskenään, vaikka oli köyhääkin, kun minähän sain olla aika kauan yksin, 5-vuotiaaksi asti ennen kuin mun veli syntyi. Mutta isähän oli tullut semmoiseen kotiin, missä äiti oli jäänyt äidittömäksi, niin niitä oli jäänyt niitä lapsia monta kappaletta ja hän tuli niinku siihen semmoiseksi, otti ne parikin lasta, jotka olisi joutunut ihan Mieron tielle, tai niitähän lähetettiin taloihin, kun ei ollut ketään, kun piti huolta, kun ne jäi kaikki alle 20-vuotiaita. Niin, niin siihen mun isä otti koko äidin ja sitten vielä ne 2 muutakin. Niin mulla oli niinku 2 vanhaa sisarusta sit, kun minä synnyin. Mutta sittenhän niitä tuli, mä olin vanhin, niin meitä on 5. Että niitä sitten 5 vuoden päästä sain veljen ja aina oli 4 vuotta ja 4 vuotta, mutta sitten näillä 2 viimeisellä veljillä, niin niillä ei ollut kuin 2,5 vuotta väliä, että meitä on 5 kaikkia. Kuinka se Helsinkiin muutto tapahtui? No, minähän tapasin ensimmäisen poikakaverini tansseissa. Silloin oli 16-vuotias, oli omaa perhettä edustamassa, niin siellä tämä 6 vuotta vanhempi poikakaveri oli solttuna, kun käytiin kuokkimassa, kun ei ollut tanssia, niin ihan hänkin 15 kilometriä oli tullut sinne minun kotikylään ja siitä alettiin kirjoittamaan. Ja äiti ja isä ihmetteli, kun kirjeitä rupesi tulemaan rintamalta. Mä olin 16, päässyt just tripille silloin. Mutta sen pojan kanssa en mennyt naimisiin, vaan sitten tapasin tulevan mieheni siellä kanssa jossain semmoisissa tansseissa. Niin mä olin 18, kun tapasin hänet. Ja tämä toinen poika oli rintamalla, kyllä kirjoitteli, mutta hän jäi ja menin sen pojan kanssa naimisiin ja hän oli täällä Helsingissä, hänen tuttavat oli hänet hommannut tuonne palolaitokselle. Mutta me ei saatu mistään asuntoa, niin mä asuin kotona niin ihan 2 vuotta aviossa ollessa. Ja siellä syntyi mun poikanikin sitten, joka oli mä olin just 20 vuotta edellisenä päivänä syntyi poika, niin seuraavana päivänä täytiin 20. Ja sitten muutettiin Helsinkiin, mutta täällähän ei ollut edes asuntoja. Niin me päästiin, kun mun kälyni kuoli naisten klinikalla, niin tämä mieshän jäi, tämä mun miehen veli, niin hän jäi 3 lapsen kanssa. Niin hän antoi 1 niistä pois ja keskimmäisen hän piti ja minä tulin hoitamaan niitä 2 lasta ja 2 miestä sitten tänne Helsinkiin. Se oli mun ensimmäinen koti, missä mä olin ja hoidin nämä 2 pyöräilijää. Ne oli vielä Suomen parhaita, aika hyviä pyöräilijöitä, Koiviston veljekset. Niin tämä on ollut niin ihmeellistä tämä mun elämäni, että nyt mä oon ollut 10 vuotta laiskana täällä ja nauttinut vaan elämästä. Niin silloin oli kovasti työtä ja kyllä osasin hoitaa ne 2 miestä ja 2 lasta.
mä en tiedä, hänkin oli 12 lapsen pesueesta sieltä Lapinjärveltä, tämä mun mieheni. Mutta jollain tavalla meillä ei niin kuin koskaan oikein synkannut, että minä rupesin ajattelemaan, että ehkä se olisi parempi. Taikka poikani sanoi, että kyllä se mamma olisi ehkä parempi kuin eroaisi sitten, että pääsihän mä siitä isää katsomaan. Ja niinhän se oli, että mun veli oli samaa mieltä ja hän sanoi, että hän tulee minun kanssa asumaan. Ja mä muutin melkein 17 vuoden jälkeen, niin muutin pois sieltä Me asuttiin nimittäin Pääpaloasemalla, siinä oli vielä asuntoja silloin, siinä Korkeavuoren kadulla. Että se oli muuten kiva paikka asua, kun tori oli lähellä, mutta työssähän me käytiin, mutta ei se ole mukava olla aviossakaan, jos ei oikein synkkaa. No ei. Ei, vaikka ei ole riitoja eikä ei siinä ollut alkoholia, mutta jollain tavalla urheilijat niin on niin täynnä itseään. En sano kaikista, mutta jollain tavalla, jos on oikein aika hyvä, oli hänkin, että hän voitti jopa Ruotsissa ja Tanskassa ja tuolla. Niin se menee jollain tavalla päähän joillakin. Mitenkä se elämä siitä sitten sen eron jälkeen jatkuu? No sehän jatkui sillä tavalla, että tämä mies, joka on tuolla kuvassa, hän oli mun miehen paras työtoveri. Niin minä kun muutin pois, niin hän oli iskenyt kuulemma silmänsä jo ennemmin, että hän rupesi tulemaan sinne kerrankin, oli vaan mua vastassa. Ja mehän mentiin sitten kyllä naimisiin. Et mulla oli kauhean hyvä työpaikka, jos tiedät ne Mattisen farmarihousut. Niin mä olin siellä työssä ja ne olisi vienyt minut Heinolaan. Niin tämä mies silloin oli, tämä mun miehen työkaveri, niin hän kävi meillä, niin hän sanoi, ei kuule, nyt tulet minun kanssa, niin että mennään avioon, että sä muutat Tapiolaan ja etkä mihinkään Heinolaan lähde. Että siinä oli sen lorun loppu ja sinne mä sitten muutinkin. Ja se oli onnellinen avioliitto, sitä kesti 24,5 vuotta, niin sitten hän kuoli. Että semmoisen aortan puhkeamiseen. No silloin kävi vielä sillä tavalla, että sitten hänen veli jäi yhtä aikaa, se mun mieheni, joka oli sitten vainaa, niin hänen veljensä vaimo kuoli samaan aikaan. Ja tämä veli rupesi sitten kovasti, että tule hän laittamaan minulle ruokaa sinne Kontulaan. Niin sitten mä lähdin hänen kelkkaan, koska hänellä oli siellä Sarvisalossa, josta nyt on ollut paljon puhetta, kun se miljonääri on siellä. Niin siellä on meillä kesäpaikka, ihan merenrantapaikka, niin hän sanoi, että hän tarvii emännän sinne sekä kotiin, että kun me kerran niin hyvin pärjätään yhdessä, niin muuta Kontulaan. Ja mulle ei ollut oikeastaan, kun ei ollut autoa eikä muutakaan, niin olisin ollut aika yksin Tapiolassa sillä tavalla, että minä tulin tänne enkä ole koskaan katunut, että tänne olen muuttanut. Ootko sä asunut täällä Kontulassa eri paikoissa vai? Keinulaudan tiellä niissä korkeissa Pohjolan taloissa, jotka on siellä ne kaksi. Niin 20 vuotta olen ollut täällä. Et 88, enemmän kuin 20 vuotta. Että tämmöinen ihmeellinen tarina noiden miehien kanssa on minulla ollut. Niin. Ja mikä vielä sitten on kaikkein kummallisinta, kun mä täällä olen, niin mun poikani on haudattu sinne Lapinjärven hautausmaahan, koska mun isä ja äitikin on siellä, niin mä sain hänelle haudan sinne. Ja se mun ensimmäinen mies, niin minähän otatin hänet pois tuolta eron jälkeen 30 vuotta takaperin, niin me istuttiin pojan siinä arkun äärellä molemmat, niin ei 30 vuoteen nähty, siis sen eron jälkeen. Niin sitten poikani kuoli, niin me oltiin sitten vanhemmat siinä, niin sen jälkeen me pidettiin vähän yhtä.
Ja sitten kuitenkin niin hänestä ei ollut minulle kerrottu, että hän on kuollut. Ja hänet oli haudattukin, niin minä haetin sieltä Honkanummelta hänen sen urnan ja vein pojan hautaan. Että ne on nyt molemmat isä ja poika siellä Lapinjärvellä. Että tämä on ollut ihmeellistä, tämä mun elämäni noiden. Enkä ole tarvinnut noita miehiä hakea, koska sitten sen jälkeen nyt vielä, niin täällä 9 vuotta takaperin, niin kuoli se mun ensimmäisen poikakaverin vaimo. Ja minä soitin sitten hänelle ja otin osaa siihen hänen surunsa. Niin hän sanoi, että no missä päin minä nyt olen. Niin mä sanoin, että minähän olen Helsingissä, että mä kyllä elän. Ja hän on nyt 93-vuotias ja minä täytän nyt 87 seuraava kerta. Niin hän on ihan nämä vuodet niin käynyt minua katsomassa täällä. Että tämä ensimmäinen rakkaus, niin se on jatkunut ja huomataan, että se on ollut melkein se paras.